Morjesta pöytää. Todella pitkästä aikaa. Pahoittelut oikeasti siitä. Nämä masentuneille ihmisille nämä kevät ajat eivät ole ehkä niitä kaikista parhaimpia, joten mä vähän niin kuin yritin siitä selviytyä läpi. Ja siitä ollaan nyt selviytytty ja jatketaan sitten näillä uusilla haasteilla, mitä nyt edessä sitten on. Ja tämän ohjelman nimi on tietenkin Apassille haaste. Ne, jotka muistavat, niin viime vuoden lopussa tuossa pikkujoulujen tienoilla meillä oli semmoinen pieni kisa tuolla elokuvadivarissa ja sieltä mä sain valita sitten 3 leffaa 30 sekunnissa ja sieltä sitten valikoitui nämä. Dragon Fist, Nowhere to Hide ja Young Tiger. Joten mä nyt sitten tartuin haasteeseen ja lähdetään liikkeelle tästä Dragon Fististä. Kyseinen leffa on valmistunut 1979 ja kyseisen leffan ohjasi semmoinen mies kuin Low Way. Low Way hän oli se mies, joka aikanaan teki sitten Bruce Leesta sen supertähden. Leffan juoni on aika simppeli. Mestari murhataan ja oppipoika lähtee sitten kostamaan. Siellä on sitten kaksi eri jengiä, jotka sitten vähän niin kuin alkaa pelaamaan niin kuin hänen kanssa vähän semmoista peliä. Ja Jackie Chan, hän esittää sitten sitä oppipoikaa, joka lähtee sinne kostamaan. Ensinnäkin leffasta täytyy sanoa se, että tämä on just sitä vanhaa kunnioitettavaa tai kunnioitusta herätettävää tai kunnioitusta hakee sitä 70-luvun alun semmoista kunnon käppäkunfuuta, eli ei olla vielä siellä Shaw Brothers-ajoissa, missä on nämä budjetit jo kohillaan, vaan ollaan oikeasti niin vitun pikkubudjeteissa, että tyyliin menty takapihalle jokin puskaan kuvaa ja kaksi ukkoa vetelee toisiaan turpaan. Tämä on just semmoinen leffa, tässä ei ole budjettia oikeasti paskan vitun vertaan. Johnista hän oli tullut jo tohon aikaan tähti. Hän oli jo kerännyt tekemään Snake in the Eagle Shadowin ja Drunken Masterin. Tämä tuli sitten, mä en tiedä millä ilveellä hän on mennyt tämän tekemään, koska hänellä olisi ollut varmasti varaa tehdä vähän semmoinen isompi budjettinen leffa, mutta kuitenkin itse vanhana camp kunfu ja käppä kunfuun ystävänä, niin on silti oli todella piristävä nähdä, että Jackie Chankin on ollut oikeasti tollaisessa mukana. Ja kyllä toi näkyy, toi budjetti on oikeasti niin vitun pieni ja toi niinku kohtaus kohtaukselta niinku tuntuu, että vaan kuvataan jossain eri puskassa vaan. Ja toi on jotenkin huvittava. Mutta mitäs muuta tästä pitäisi sanoa? No minä ainakin viihdyin tämän parissa. Elokuvan ongelmat hän eivät ole siinä itse elokuvassa ja sen juonnassa ja sen kulussa, vaan elokuvan ongelmat oikeasti tämä, kun sä katsot tätä kansia. Pelkästään kansitaide on jotain niin hirveätä paskaa ja toi kuva on oikeasti kaapattu varmasti jostain helvetin paskalaatuisesta VHS:stä. Se on oikeasti niin puuronen se kuva ja toi on yksi huonomman laatuisesta DVD:stä, mitä mä oon koskaan nähnyt. Ja sen takia mun täytyy sanoa, että niin kuin elokuvakokemuksena tämä oli oikeasti tosi vittumainen ja silleen, että kun pituutta tässä kuitenkin oli 90 minuutin tienoilla, niin koitan nyt katsoa tuollaista puuroa siinä. Tosi huonosti tämä oli myöskin dupattu ja siis niissä jutuissa ei ollut päätä eikä häntää. Välillä tuntui, että juonikin karkas nimenomaan sen takia, että tuntui, että ne jauhoi oikeasti ne humalaiset tuppajat. jauhoi jotain aivan muuta, mitä elokuvassa oli tarkoitus. Joten ei siinä mitään. Tuossa on muitakin leffoja nyt käsiteltävänä, joten lopetetaan tämän leffan käsittely nyt tähän. Ja annetaan tähtiä sen 2 kappaletta. Olisin antanut 3 kappaletta tälle tähtiä elokuvana. Mutta kun toi DVD on oikeasti niin huonolaatuinen ja se oli jo tuskaastuttavaa katsoa, että miten huonolaatuinen DVD on niin kuin saatu julkaistua. Ja seuraavaksi leffaksi hän valikoituu sitten tää eteläkorealainen Nowhere to Hide. Kyseisen leppanen ohjaus Hwang Se-Lee. Mä en sen kummemmin, se on tehnyt aikamoista uraa tuolla Koreassa, mutta mitään muuta mä en häneltä keksinyt. Helvetin hieno paketti. Helvetin hieno paketti. Mä en tiedä edes, että onko tätä edes Suomessa julkaistu. Tässä tuli niinku Korean versio, eli tää normi
teatteriversio ja sitten tuli myöskin ohjaajaversio ja näissähän oli ero noin puolisen tuntia. Kyseisessä leffassahan on juoni. Tämä on semmoinen, kertoo Wu-nimisestä poliisista, joka lähtee sellaiseen murhaajan perään. Sungmin, joka on niinku roisto ja alkaa semmoinen kissahiiri leikki. He niin sanotusti, että aletaan. Se lähtee niinku tämän murhaajan perään ja murhaaja vähän on semmoinen, että hän niinku vähän niinku haluaa, että hänen perään lähdetään. Ja sitten kyllähän tuo juoni periaatteessa siinä nyt oli. Elokuva on lähestyy tätä aihetta todella taiteellisin keinoin. Ja se lähtee jopa niin taiteellisille jengoille, että tulee väkisin semmoinen olo, että tämä on kyllä niin tekotaiteellista paskaa kuin vaan voi olla. Että niin kuin, tässä oli semmoisia niin turhia hidastuksia, tässä ei ollut käytännössä niin kuin koreografioita ollenkaan, vaan tässä yritettiin tuoda semmoista niin kuin katutappelua hidastuksineen, niin uskokaa tai älkää, se on niin vitun turhautettavaa ja paskan näköistä. Ja sitten jossain kohtaa niin kuin ne alkoikin osaan tappeleen, niin sitten ne hidastukset lähtikin veke siitä. Ja sitten ne hahmot oli oikeasti niin lynchmäisiä, semmoisia niin ylivedettyjä karikatyyrejä. Esimerkiksi se poliisiasema oli niin erikoisia jätkiä täynnä, että niin kuin, ja se poliisiaseman touhu oli oikeasti vähän jopa semmoista turkkamaista. Semmoista, että ne tyypit veti niin yli ja niin fyysisesti näytteli kuolla lensi ja tämmöistä näin. Ja mä olin sitten vittu niin kuin, että onkohan tässä nyt vähän vedetty liian niin kuin yli jengoille tässä. Leffan aihe oli niin kuin siisti ja leffa oli niin kuin hyvän näköinen. Se oli oikeasti kivan näköinen ja oli kivoissa maisemissa ja kuvattu ja oli oikeasti hienosti kuvattu. Ei siinä ollut mitään. Elokuvan suurimmaksi ongelmaksi muodostuu mun mielestä ohjaaja ja ohjaajan näkemys tästä koko touhusta. Hän lähti oikeasti niin todella koville jengoille niin kuin näiden taiteellisten näkemystensä kanssa, että väkisin tulee olo siitä, että tämä on todellakin tekotaiteellista paskaa. Ja ei kai siinä nyt voi muuta sanoa, että tähtiä hän näille pitäisi antaa ja tähtiä mä tekotaiteellisille jutuille mulle tulee äkkiä semmonen niin kuin todella nopea lasku. Mulla oli oikeasti tosi isot odotukset tätä leffaa kohtaan, kun tää oli oikeasti, tää paketti on todella hyvän näköinen. Hyvän näköinen ja oikeasti tosi laadukas. Ja tähtiä mun pitää tällä antaa ja mä annan tälle 1,5 tähteen. Vittu. Olis nyt vaan nyt pitänyt se paketti laatunsa niin kuin ihan loppuun asti. Olisin niin halunnut tästä tykätä ja korea-aihe ja tämmöstä näin, mutta valitettavasti nyt mentiin pahasti hutiin. Ja viimeiseksi elokuvaksihan meillä on valikoitu tämä Young Tiger. Mä en kattonut tätä. Tässä ongelmaksi muodostui se, että mulla ei löydy A-lukituksen omaava soitinta, että mä olisin voinut tämän katsoa, mutta ongelma ei ole sen näkenyt nyt enää, koska mä vähän luin tästä leffasta ja mä muistelin, että mä oon tämän nähnyt. Mulla on ollut meinaan joskus tää silloin, kun VHS-aikaan keräilin, niin mulla oli tää ja mä muistelen tästä leffasta sen verran sen, että toi Jackie Chan oli tässä leffassa muistaakseni pahis. Ja muistaakseni tääkin oli näitä Jackie Chanin ihan alkuvaiheen leffoja. Se taisi olla just Bruce Leen kuoleman tienoilla. Tämä leffa on valmistunut, tämä joskus 73 muistakseni. 73 tuli ulos ja Jackie Chan oli vähän niin kuin semmoisessa tietynlaisessa risteyksessä, että hän ei tiennyt mitä hän tekee. Hänhän tämän leffan jälkeen hänhän sitten meni sinne Australiaan ja siellä hän sitten löysi sen oman suuntansa. Mun on vaikea nyt antaa tällä sen kummempia tähtiä. Mä muistelin, että mä kuitenkin tykkäsin tosta tosi paljon. Ja Jackie Chan hän on pahis tässä. Ja nämä on niitä harvoja rooleja, missä Jackie Chan on sitten ollut tosiaan pahis. Ja moneen vuoteen hän ei tämän leffan jälkeen tehnyt yhtään mitään. Mä en halua antaa tälle oikeasti tähtiä, koska mä en muista tästä ihan kauheasti. Mutta mä muistan sen verran, että 2-3 tähden pintaan tää kuitenkin tulee menemään.
jossain kohtaa mä tuun hommaamaan itselleni semmoisen A-lukin tuon soittimen, ja mulla on meinaa jonkin verran niitä leffoja, niin olisi hyvä semmoinen soitin saada, niin mä tuun sitten katsomaan tämän uudestaan ja varmasti tuun myöskin tekemään jonkinnäköiset arvosanat siitä. Mutta nyt on semmoinen homma, että minähän haastoin aikanaan Villen sitten semmoisten eestiläisten elokuvien saralla, niin nyt Ville sitten tuo mulle uuden haasteen ja vähän jutellaan eestiläisistä elokuvista. Morjes, morjes ja hei, mukava saada apassi takaisin. Ei mitään, mukava tulla takaisin. Joo, ei, mä kuuntelin tuossa, totta kai mä aina kuuntelen, kun sä nauhoitat tuossa. Niin. Niin, kyllä oli hyvä juttua niin kuin tästä kaikista. Hei, se piti mainita tuossa, että siis sulla saattaa olla jo se niin kuin A-lukittu soitin, koska siis googlaan netistä sun soittimen nimi ja siis malli ja valmistaja. Joo. Niin sieltä löytyy kyllä ohjeita, miten sä saat regian logi. Okay. Siis useimmissa kyllä saa. Okay. Joo, mutta juu, kiitoksia tästä haasteesta. Täytyy sanoa, että oli ensimmäinen virolainen elokuva, mitä mä oon ikinä nähnyt. Tää on tämmönen Kevät. Oskar Lutsun kirjaan perustuva Kevade, eli Kevät. Tai Spring. Ja sitten nämä oli samana vuonna kummankin tehty. Nämä on ehkä tärkeimpiä virolaisia niin kuin elokuvahistoriallisia elokuvia. Joo, siis mun mielestä siinä oli dokumentti, mä jopa katselin dokumentin, niin se oli Estonia Film teki 69, kolme elokuvaa. Mä en muista, miksi se kolmas on, mutta tämä oli se niiden värielokuva, tämä oli sitten tämä mustavalkoelokuva. Mutta aloitetaan tästä. Eli tosiaan mustavalkoinen elokuva Virosta vuonna 1969, ja kuka se ohjaaja nyt olikaan? Regisseur Arvo Kruusement. Onko tämä tunnettu jävä Virossa? No varmaan Virossa on, mulle ei nyt sanonut kuin äkkiseltään mitään. Mutta siis tämä on elokuva, mikä on tosiaan perustuu siihen kirjaan ja kertoo... Mulla siis... itse asiassa on se kirja. Ootko lukenut? Oon. Okei. Okay. Se on varmaan joku virolaisen kirjallisuuden klassikko. On. Niitä on, siis se on, siinä on kaikki vuoden ajat, eli kevät, kesä, syksy ja talvi. Onkohan ne muut filmat? Oon. Okei. Okay. Että ja se itse asiassa se talvi taidettiin niinku... kuvata ihan niin kuin pari vuotta sitten, että siis niin kuin, että tämä on mennyt niin kuin aikakausittain silleen. Joo. All right. Mutta tämähän siis kertoo tämmöisestä niin kuin, siis koulusta, koululuokka, virolainen koululuokka 1800-luvun lopulla. Niin. Ja siis ei tässä nyt varsinaisesti mun mielestä ole mitään sitä selkeää juonta, vaan siis erilaisia... Näytetään niin kuin, niin. Ja miten, minkälainen vittumainen kuri siellä oli. Niin, ja niin. Sitten se, että kun siellä joen toisella puolella oli ne saatanan saksalaiset niin, rikkaat, ja sitten niillä oli jo kähinät. Niin kuin. Joo, kun tämä oli muuten semmoinen asia, mikä ei oikein auennut mulle, että niin kuin, kun sitä, no, se oli iso, se niin kuin, sitä puitiin tosi paljon, että ne upotti sen saksalaisten niin kuin lautaan siinä. Ja sitten se oli, mitä vittua te olette tehneet, niin. Siis, mutta mikä tämä big deal niin kuin on? Mutta ilmeisesti tämä on joku tämmöinen yhteiskuntaluokkahomma. Niin, kato, kun se koulu oli vähän niin kuin niiden alla. Kato, kun se, niin. Se oli silloin 1800-luvun lopussa oli paljon näitä saksalaisia siirtokuntia. Että, siis, että se koulu oli niiden alueella, ne ei, koululaiset ei voinut vähän niin kuin vittuilla niille saksalaisille. Ja ne oli niin kuin yläluokkaa ne saksalaiset. Ja kun ne oli ne vittumaiset ne saksalaiset, niin sehän meni se paksukainen sitten upottamaan sen niiden lautan siinä sitten. Mutta tämä on hyvä esimerkki, niin kuin, siis tässä on paljon näitä poikien kouluttaisia, että ne ammuskelee sillä pyssylläkin. Ja sitten... Tootsi oli se kaikista pahin. Joo, se, joku yksi äijä on siellä saunassa ja tällä. Tästä nyt hetki on vierähtänyt, kun mä kattelin tämän, mutta siis mun mielestä ihan hyvä. Ja siis sillä on varsinkin mielenkiintoinen ajankuvana sillä lailla, että niin kuin minkälaista on olla 1800-luvulla oikeasti Virossa koulussa. Niin. Mulla on mitään aavistusta tämmöisestä asioista. Joten niin kuin, tämä on hyvä niin kuin tämmöinen historian oppituntikin. Kaikki näyttelijät on tosi hyviä tässä. On. Ja tosiaan, no tietysti vähän hämäävää justiin kuunnella siis viron kieltä, kun se on niin suomen kaltaista. Ja silti kuitenkin niin erilaista. Silti kuitenkin ei ymmärrä sitä, mutta niin kun siihen kyllä tottuu. Ja tässä onneksi tässä virolaisessa DVD:ssä on kuitenkin suomenkieliset tekstitykset. Toi on muuten hyvälaatuinen. On hyvälaatuinen, hyvä julkaisu. Siis tää on varmaan samasta putiikista, niin kummakin näistä oli tosi hyviä. Mutta siis juu, kyllä, mä antaisin tälle sanotaan 3,5 tähteä. Ihan hyvä. Hyvä elokuva kyllä. Mä tiedän, mulla on enää virolaisia leffoja lisää. Onko ne muut tästä vuodenaikasarja? Siis kesä on. Joo. Se kyllä kiinnostaa. Joo, kyllä mä voisin sen tuoda. Ja sitten mä voisin tuoda sellaisen... Joo, no mä tuon ensi kerralla. Haastetta odotellessa. Onko niissä muuten samat näyttelijät? On. No niin, hyvä.
Sitten seuraava oli vähän ehkä perinteisempi leffa. Tää oli Viimeinen ristiretki. Viimeinen ristiretki. The Last Relic. Eli viimeinen relikva. Eli tää oli ehkä enemmän siis tämmönen mainstreami elokuva. Siis sillä on vähän niinku viroinen Robin Hood tuli vielä. Eli tässä on... Mitenkäs se vittu, kun tästäkin on aikaa, kun katsoin. Tuossahan on siis niin kuin kirkonvallan alla periaatteessa. Niin kuin. Eli keskiajalla ollaan ja sitten kirkonvallan alla ollaan ja sitten se on se niiden tämä... Kapinallinen niin kuin porukka. Joo, mutta siis se on se tämä pyhejäännös, mitä ne niin kuin suojelee siellä. Joo. Sitten vittu, oliko siinä joku sillä, että jostain syystä se oli tämän muijan kädessä sitten. Joo. Se yksi aatelis, että oh, vittu, tässä on mun elämän rakkaus, rakastu heti siihen. Ja musta tulee tää Rosvo-Roope, tulee sinne ja ryöstää sen kylän ja sitten samalla kidnappaa, mikä muuten by the way on helvetin hyvän näköinen muija tää, kuka tää nyt on tässä, näyttelee. No, se nyt ei tässä heti lue, mutta oli hyvän näköinen muija. Ja niin kuin tykkäsin, tässä oli siis semmoista justiin niin kuin Robin Hood-maista, semmoista seikkailuelokuvahenkeä. Ja siis hyvän näköiset tämmöiset vanhanaikaiset tämmöiset Technicolor-värit kyllä, että se oli kivan näköinen. Vanhanaikaista kivaa kuvaa. Joo, ja sitten kun tuossa on jotenkin semmoista niinku seikkailua, yhtäkkiä tuossa tulee semmoinen musikaalikohta. Niin, joo, siis siinä olisi laulukohta. Mä olin katsonut, what? Mutta se on jotenkin niin, musta tuntuu, että se oli ton ajan leffoin paljon tällaisia, että niin. Niinku, kosiskeltiin ihan kaikkea. Niin. Joo, siis selvästi tämä on niinku se niinku, tämän Estonia-filmin niinku se ison budjetin on, verrattuna on, tähän on. Kevääseen. Että... Ja toi on siis näkyy, ja se budjetti näkyy tossa. Joo, siis tässä oli yllättävän massiivisia kohtauksia, että kylän reidauskohtauksia pistetään oikeasti palaan niinku taloja ja tällä. Että niinku, siis voisi kuvitella, että se on tehty niinku, ehkä niinku isommassakin filmimaassa sitten kuitenkin, että arvostan. Tämä oli ehkä kuitenkin tarinalta vähän sellainen aika perinteinen kuitenkin, että mä tykkäsin enemmän tästä Kevadesta kyllä. Ja. Mutta mielenkiintoinen kuitenkin katselukokemus ja mitäs tämä, oliko tämä, niin siis se musiikkikohtaus oli, että okei, okay. Mä olin sillä tavalla, okei, okay, what? Se oli vielä sillä tavalla, mä kattelin tätä vapun jälkeen ja mä join vielä vähän vappusimoja siinä aamusta, mä otan, what the fuck? Mitä mä just kattelen, mutta joo. Ei se mitään, ihan hyvä tämäkin. No, annetaan 3 tähteä, mutta suosittelen mieluummin Kevade, jos joku arvelee, että mitä pitäisi katsoa. Mutta koska tämä on Apassille haasteohjelma, niin annetaan sulle vähän haastevilmiä. Oli tästä viimeksi puhetta, ja nythän tässä on, mä annan sulle kategoria 3 elokuvia. Yes. Eli nämä on niitä Hongkongin, tämä on periaatteessa kategoria 3 on Hongkongin ikärajamääritelmä, mikä 80-luvun lopussa tuli voimaan, ja se on vähän niin kuin Hongkongin K-18 tai NC-17, ja voitte kuvitella, koska Hongkong-elokuvat on aika väkivaltaisia, niin mitkä ne sitten ne rajuimmat voisi niin, olla? Että mitkä on ne, mitkä siellä saa silleen, niin kuin, mitä vittua? Joten mä haluaisin, Apa, sitten katot näitä, ja sitten annat vähän oman mielipiteen, että mikä sun mielestä tästä tekee kategoria 3. Yes. Ensimmäisen, tässä on Double Fish, se on tämmönen kuin Run and Kill, elikäs tämmönen... No, tämmöinen rikoselokuva tässä sitten. Tässä on Danny Lee. Siinä on Danny Lee. Joo, näissä on kovia näyttelijä. Joo, mä kattelen. Ja sitten siinä on muuten toinenkin elokuva. Siinä jos avaat sen kotelon, niin siinä on siinä on se sisäkansi. Se on semmoinen kuin Intruder. Ne on niinku samalla levyllä, mutta siinä on... Eli siinä on 2 leffaa. Tosiaan toi Run and Kill ja Intruder, se on, pitäisi olla 2. alue, se on saksalainen levy, niin näkyy sulla kyllä. Niin katoppa siitä ja nautiskele. Sitten seuraavaksi mulla on Herman Yao Double Feature, eli Anthony Wong on kummassakin. The Untold Story. En ole nähnyt, mutta mä tiedän tämän. Tarina niin pikaruokaloitsijasta, joka päättää tehdä ihmisistä lihaa. Vai sekoitaanko mä sen? Joo, tässä on tää. Joo. Tässä on kovia. Sitten toinen hauska paketti on myös Herman Laun Ebola-syndrooma. Tänkin mä tiedän. Ja Andy, siinä tosiaan toi Anthony Wong näyttelee sitten murhaajaa, joka lähtee Afrikkaan kyläilemään ja päättää sitten, kun tekee mieli pillua, niin päättää raiskata sitten. Joo, ja tää on vielä Golden Harvey. Siinä on ihmeteltävää vähäksi aikaa kyllä. Ui. Mutta ei siinä mitään. Tähän oli sitten pitkästä aikaa Apassille haaste ja ei mitään. Oli oikeasti tosi siistii. Mukava ja mulla on nyt sitten tässä on seuraavat haasteet ja ei mitään. Te käytte ottamassa YouTubessa Videospacein haltuun ja myöskin tuolta Facebookissa.
Ja me nähdään muuten sitten hyvin hyvin pian. Yeah. Kiitos teille. No niin. Hei ja kommenttia alle. Laittakaa kommentteja, jos tuli kysyttävä Jackie Chanista tai kategoria kolme. Yep. Tai mistä vaan. No niin. Morjes. This is the life of a VHS man. Ei mitään.